Moi vaan! Tervetuloa Helin Helpot-sarjaan. Tässä sarjassa me esitellään jo tosi helpon jutun, minkä varmaan kaikki tietää jo. Mutta kun mä oon huomannut, että toisen itsestäänselvyys onkin toisen aarre, niin ei voi koskaan tietää. Eli kommentoi sitten alle, että oliko tuttu juttu vai opitko jotain uutta. Mennään! Tällä kertaa Helin helpot vinkki liittyy siihen, että kun työstää jotain dokumenttia tietokoneella, sit haluaisi taas toisesta dokumentista luntata siihen liittyviä tietoja tai vaikka lukea kahta dokumenttia rinnakkain, niin miten se niin kuin kätevimmin onnistuu. Tässä mulla on nyt tekeillä YouTube-kurssimateriaali ja mä muistin, että mun blogissa olisi tähän liittyvä artikkeli ja mä haluaisin tsekata, että onko mulla tässä nyt suunnilleen samat asiat muistettuna. No on vähän rasittavaa tälleen hyppiä välilehdessä toiseen ja sitten niin kuin yrittää tällä lailla vertailla. Joten vinkki liittyy siihen, että miten saat kaksi ruutua rinnakkain nätisti tähän ruudulle. Ja sehän tapahtuu niin, että painetaan näppäimistä Windows-näppäintä ja sitten vaikkapa tätä nuolta vasemmalle. Jolloin tämä mun kurssimateriaali ottaa nätisti puolet ruudusta. Sitten mä voin vetää tämän toisen välilehden tähän viereen. Jos ei se asetu nätisti itsestään, niin pannaan tosta taas Windows ja sitten vaikka oikea reuna. Jolloin nämä menee tälleen nätisti vierekkäin. Ja nyt mä pystyn molempia vuorotellen työstämään ja toista toiseen vaikka sisältöjä kopioimaan. No, oliko tämä sulle uusi vinkki vai ihan arjessa mukana olevaa juttua? Saa kommentoida ja heitähän omia vinkkejä, mitkä nopeuttaa arjen työtä, niin kehiin.